Morjesta! Olisi taas akkutestiä luvassa. Tällä kertaa olisi vuorossa Winstonin akku. 100 Ampere-tunnin ja 12 voltin. Ja lyökissäkin heti katsomaan. Joo. Niin heti kun paketti tulee, niin voi mielenkiintoista. On. Niin tosiaan, nyt on vuorossa Winston ja jos ette tiedä Winstonista, Winston Lithium, niin mä pistän tähän videon vierelle vaikka vähän infoa tuosta Winstonin firmasta, että jos kiinnostaa yhtään tietää, niin mulla tosiaan on itellä aika paljonkin näitä Winstonin kaiken maailman kennoja käytössä. Tässä nyt esimerkkinä tämmönen 40 Ampere-tunnin kenno, eli niiden akkujen, näiden Winstonin akkujen sisällä on tämmöisiä kennoja. Tämmöisiä keltaisia kennoja. Mulla on itsellä ollut Winstonia käytössä semmonen, mitähän mä sanoisin, 10 vuotta melkein jo. Nämä on tosi hyviä, kunhan muistaa vaan huolehtia, ettei jännite laske liian alas tai nouse liian ylös. Eikä on erittäinkin varmatoimisia ollut. Joo. Mutta lähdetään katsoa, että mitä meillä täällä paketissa on. Täällä on manuaalia. Joo, jos mä lämän tän tuolta netistä, niin mä pistän senkin tähän videon vierelle pyörimään. Niin en jaksa tätä erikseen teille näyttää. Täällä on nämä kaikki perustiedot täällä, mitä tarvitsee tietää. Sitten täällä on laatusertifikaatti nähtävästi. 17.5. Ei ole vanha. Tämä näin. Sitten täällä on meillä tämä itse akku. Katsotaanpas. No niin. Elikkä tämmönen laitos. Elikkä tämä on ihan niinku akun näköinen. Pakko myöntää. Elikkä täällä on tämmösiä kennoja. Tämän sisällä on täällä 4 kappaletta. Ne on vaan eri muotoisia. Tää on vaan 40 Ampere-tunnin. Täällä on niitä satasia sisällä. Täällä on näköjään oikein tämmöset oikein niinku kunnon akun terminaalit. Tämä on tää on itse asiassa tosi hyvä juttu. Ne on nyt kuusiokoloilla tuolla kiinni. Ja nuo saa ilmeisesti tosta vaan nypättyä irti ja siellä on normikierteet sitten vaan. Näyttäisi äkkiseltä M8 kierteet tuolla. Tää nykyään M8 kuusiokolot tuolla. Ne on tosi hyvät nämä näin. Mä en ymmärrä, että minkä takia näitä ei ikinä tuu akkujen mukana. Ja tämmösiä perus akun lapoihin meneviä tämmösiä adaptereita. Omasta mielestä erittäin hyvä juttu. Mitäs täällä lukee? 3,13 milliä pitkä, 175 milliä leveä ja 198 milliä korkea. Ja jännite on 10 voltista 14,6 volttiin. Lataus- ja purkuvirta 100 ampeeria. Käyttölämpötila -20–65 astetta. Akun toiminta-aika noin 15 vuotta. Ja tää painaa noin 15 kiloa. Joo, kyllä. Ihan näppärän näköinen ja tää on tosiaan ihan niinku akku. Ihan akun näköinen, että tää voi olla hyvä johonkin matkailuautoon tai esimerkiksi semmoisen niinku hupiakuksi tavallaan. Tai on niinku suoraan sinne menevä, että on erittäinkin ainakin omasta mielestä hyvää kyllä siihen hommaan.
Mä vilkaisen nyt seuraavaksi sitä manuaalia. Mä en tätä vielä ole kattonut ollenkaan. Te varmaan tän näitte jo. Mutta mä vilkaisen tän ja katson, onko täällä mitään ihmeempää. No joo, eli mä tutkin tätä ja eipä tossa nyt oikeastaan mitään ihmeempää sitten ollutkaan. Paitsi mitä mä nyt huomasin, niin low cut-off voltage, se oli reilu 9 volttia, eli se on mun mielestä aika niin kuin vähän. Eli tässä tuo PMS rajoittaa sen purun vasta sinne reilu 9 volttia. Ja mun mielestä se saisi olla vaikka niinku, no ihan minimissään 10 voltissa. Vaikka 10,5 voltista tai jossain semmoisessakin tai niin, mutta ei siellä muuten oikeastaan mitään ihmeempää mä en huomannut. Mutta mä en kyllä itse tämmöistä purkaisi alle 10 volttia, mutta siellä kyllä lukikin, että normaali matalijännite 10 volttia, käyttöjännite se 10 volttia. Mutta se PMS katkaisee kumminkin vasta sillä reilus 9 voltissa. Aika mielenkiintoinen homma. Joo, mutta en mä mitään niinku muuta semmoista ihmeempää tätä löytänyt. Eli ladataan tää nyt seuraavaksi. Normaali latausteho, latausvirta, niin täällä oli niin kuin 50 amperia ja 100 amperia oli maksimissaan. Eli täällä on niin kuin 0,5C ja 1C. Eli se nyt tarkoittaa, että suoraan niin kuin sen näkee sen, että jos on 0,5C latausvirta suositeltu, niin se on vaan niitä sun amperituntimäärästä, sen jaat 2. Sitten otat vaan sen H:n, eli ajan sitä pois ja se on sillä selvä, eli vaikka tämä 100 amperia akkua, 100 amperitunnin akkua, saa ladata 50 amperia teholla jatkuvana. Ja sitten jos olisi 1C, niin kuin tässä on niin kuin se maksimi 1C, niin se tarkoittaa, että 100 amperia maksimissaan saa ladata. Eli nuo aika niin kuin yksinkertaisia nämä akkuhommelit. Mutta joo, laitetaan tää lataukseen seuraavaksi ja tehdään tälle purkutestiä ja sitten vähän käyttötestiä ja sun muuta. Meillä on tää jännite nyt 13,24 volttia. Mutta joo, laitetaan tää tästä lataukseen. No niin, nyt olisi latauksessa. Laitetaan tää akku tästä täyteen. Semmoista reilua 80 amperia sinne menee nyt. 81,8 amperia. No niin. Nyt olisi akku täynnä ja näyttää lähemmäs 14 volttia. No kokeillaan sitten, että minkä verran täältä akusta lähtee virtaa pihalle. Elikkä mitä Katti, onko tylsää voi. Niin mulla on tuossa tommonen testeri, niin täältä pitäisi lähteä 100 amperia jatkuvaa ja piikkiä huomattavasti enemmän. Katsotaan mitä täältä nyt saadaan pihalle. No niin, eli täältä pitäisi irrota 100 amperia jatkuvaa. Kokeillaan nyt se tuosta ekana. Siellä on 100. Hyvin tulee ja jännite pysyy tuolla yli 13 voltissa. Joo, eikä siinä ei ollut mitään ongelmaa siinä testissä. No, sitten kokeillaan minkä verran me saadaan täältä pihalle. Eli ruuvataan vaan niin ylös kun jännitteet antaa myöten. Eli vaikka tuonne 10 volttia asti. No täydet 500 lähti. 11,5 volttia. Erittäin hyvin. Tosi hyvä oli. Yes. Katoin taas sitä ohjekirjaa vähän tarkemmin, niin
Tää tosiaan oli 750 ampeeria, se hetkellinen maksimivirta, niin se varmaan pitää ihan hyvin paikkansa. Eli tästä paketista voi saada se hetkeisesti 750 amperia pihalle. 500 amperia lähti ihan heittämällä. No niin, ja sitten olisi tuon kapasiteetin mittauksen vuoro. Mä tänne kytkin tänne, joo. Lataisin tosiaan tämän akunkin tässä välillä täyteen. Laitetaan täältä nyt semmonen 150 wattia vaikka. Jotain tommosta ja katsotaan millaisia lukemia me saadaan tuota aikaa. No niin, ja täällä vähän piipitetään jo, eli 10 volttia on saavutettu. No katsotaanpas. 115 amperituntia. 1468 wattituntia. No joo, eli semmonen 15% ekstraa. Aika hyvin kyllä. Pakko myöntää. Yleensä näissä on se joku 10% tai jotakin. Niin tässä on näköjään vielä vähän enemmän kuin on tuo 15 rossaa. No joo, eipä se haittaa. No niin, ja sitten päästinkin ton akun käyttötarkoituksen pariin. Eli tämä tulee mökin aurinkosähköjärjestelmän akuksi. Eli mulla on tuolla vanhoja Winstonin kennoja sarjassa 4 kappaletta, niin me vaihdetaan tämä akku sen tilalle. Mennään katsomaan vähän jota aurinkosähköjärjestelmää, että minkälainen mulla täällä on, ja vaihdetaan tuo akku sitten sinne. No joo, eli tää mun asennus täällä on tosi monta vuotta vanha jo, mutta on ihan hyvin toiminut. Eli täällä on 4 aurinkopaneelia, nämä on 100 wattin. Näissä on aina, nämä on pari aina sarjassa, sitten ne parit on tuolla rinnan sitä kytkettynä. Käydään kattoo sitä kohta. Kaapelit tulee tuolta aurinkopaneelta tänne mökin sisälle, ja täällä on tämä lataussäädin. Tämä on tämmönen joku ihan erittäinkin halpa. Tämmöisiä ei varmaan enää saakaan ollenkaan. Tää on niinku 20 amperin säädi. Ja tämän kautta saa täältä valoja sun muuta päälle tänne mökkiin. Sitten mulla on tää tämmönen äänentoistojärjestelmä ja sun muuta. Ja täällä näyttääkin olevan tuo akku nyt täynnä, mikä tuolla on. Tosin en tiedä yhtään miten hyvässä kunnossa se enää on, mutta ihan hyvin se on ihan virta riittänyt talvellakin, vaikka on monta kuukautta, ettei aurinkoa paljon näy. Täällä näkyy nämä aurinkopaneelit. Näkyyköhän tätä jostain mitä nämä oli? EcoWardi 100 wattisia, tuolla näkyy vähän jotain speksejä. Nämä tosiaan olisi 4 kappaletta. Ja täällä on kytkettynä aina nuo 2 sarjaan. Sitten ne on täältä kytketty rinnan. Ja tämä meni sinne säätimelle. Täällä on joku lintu näköjään tehnyt tänne pesään. Nähtävästikin. No ei se haittaa. Mutta joo, näin tosiaan sai parhaan lataustehon tänne. Eli mulla oli eka nää kaikki tässä rinnan, mutta sittenhän se jännite on tosi matala. Eli nää sai lataa paremmin, kun pisti 2 aina sarjaa. Sai sen jännitteen ylemmäksi tai korkeammaksi, niin saa sitten, tai niinku ei meistä jännitehäviöitä sitten tuu noista kaapeleista niin paljon. Mutta joo, mennään katsomaan sitä akkua seuraavaksi. No niin, nyt päästiin tämän akun kimppuun. Elikkä
Tässä meidän vanha 90 amperituntinen, tässä on uusi 100 amperituntinen. Elikkä nämä on tosi vanhoja nämä kennot. Täällä näkyykin. No 90. Aha. Nuo kennot, nämä on tosi vanhat. Mutta on aivan toiminut, että ei siinä mitään. Ja täällä on tämä meidän uusi akku. Eli me vaihdetaan vaan tontialle tämä näin. Niin. Mä otin jo nuo. Nyt pesin pois ja nuo aurinkopaneelit täältä, koska ne on pakko ottaa, että ei tule mitään ongelmia sitten. Koska tämä kärvähtää, jos nuo aurinkopaneelit on tulla kiinni ja ottaa akku irti. Eli sen takia mulla ei täällä voinut olla PMS:ää ollenkaan käytössä. Eli mä olin aina manuaalisesti balansannut nämä kennot täällä. Tässä on PMS tässä näin, mutta tässä ei ole ollenkaan sitä low temp cut offia. Eli täällä ei ole lämmitystä täällä mökissä. Eli täällä voi olla 20 pakkasta talvella. Ja tämä nyt toimii niskiasteissa hyvin, että se ei katkaise sitä yhteyttä tuohon lataussäätimeen. Mutta joo, vaihdetaan nyt tuon tilalle tämä akku. No niin, nyt olisi uusi akku täällä kytkettynä. Joo. Sitten pitää vielä laittaa täältä nämä aurinkopaneelit tänne kiinni. Heti lähti lataamaan. Noin. Heti lataa 0,4 ampeeria. Siellä ei kyllä aurinko enää paista ollenkaan. Jes, toimii. No joo, ja sitten vielä olisi viimeistä testiä luvassa. Eli laitettiin tää sähköperämoottorin kaveriksi tämä Winstonin 100 ampperitunnin akku. Ollaan tässä nyt joku varttia menty ja hyvin jaksaa mennä ja näyttää vielä täysiä pykäliä, että tällä varmaan meisi uisteluvauhtia vaikka kuinka monta tuntia. No joo, hienostihan tämä pelittää. Ei ole mitään moitittavaa. Mutta jos jotain negatiivista on pakko keksiä, niin tästä puuttuu se low temp cut offi. Eli kun lämpötila menee alle 0 asteen, niin se katkaisi tämän purun tästä akusta ja latauksen myös. Niin sitä tässä ei ole, mutta mun käytössä sitä ei saakaan olla, koska tämä ei toimisi tässä mun käytössä sitten ollenkaan. Ja toinen juttu oli ton PMS:n cut off voltage, eli se jännite, missä se katkaisee, niin se oli se reilu 9 volttia. Se on vähän turhan matala, saisi olla jossain 10 voltissa vähintään. Mutta muutenhan tämä on aivan ylittänyt odotukset. Eli tässä oli kapasiteettia semmoinen 15% ekstraa. Ja muutenkin toiminut tosi hyvin tää akku, että ei mitään pahaa sanottavaa. Ja mä pistän tähän yhteystiedot vielä, jos haluatte tähän saada mahdollisimman hyvää hintaan. Eli sähköpostia sun muuta. Eli tätä ei oikein löydy mistään netistä järkevää hintaa, mutta sitä kautta tai yhteystietojen kautta tän saa kyllä erittäinkin hyvää hintaa, kilpailukykyiseen hintaan hommuttua. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!